on se vaan iso ilo ihmiselle, jos hänen ympärillä on paljon sellaisia ihmisiä, joista voi sanoa, että ovat hyviä ihmisiä, mukavia ihmisiä. Tänä aamuna kelasin tuota omaakin henkilöhistoriaa, niistä ihmisten historiaa, joita olen matkan varrella kohdannut. Ja on mahtavaa sanoa, että siellä on ollut paljon tosi hyviä ihmisiä. Sellaisia ihmisiä, joiden seurassa on viihtynyt. Sellaisia ihmisiä, joista on heijastunut jotakin hyvää. Sitten on tietysti toinen kysymys, että minkä vuoksi heidän elämästään on heijastunut hyvää. Minäpä luen tätä Raamatusta, kun sitäkin sitten selasin näitä ihmisiä miettiessä, että mitä siellä sanotaan. Jaakobin kirjeen 3. luvussa Jaakob ensinnä puhuu ihmisistä, joiden sydäntä hallitsee katkera, kateus ja riidahalu. Mutta sitten hän puhuu ihmisistä, joiden elämässä näkyy sellainen, hän sanoi, ylhäältä tuleva viisaus, joka on puhdasta ja pyhää. Ja niin se myös rakentaa rauhaa, se on lempeää ja sopuisaa, no, armahtavaisuutta, se on aivan kuin hyviä hedelmiä, tasapuolista ja teeskentelemätöntä. Jos tällaisen ihmisen tapaa, jos tällaisen ihmisen saa ystäväkseen, siinä on hyvä olla. No kyllähän Raamattu, niin kuin meidän itse kunkin kokemusmaailmakin kertoo, että ihmiset voivat olla myöskin täynnä kaikenlaista pahaa. Tai vaikka vain puhutaan katkeruudesta. Ei kukaan oikein viihdy sellaisen ihmisen lähellä, joka on täynnä katkeruutta. Paavali, kun kirjoitti roomalaiskirjettä, niin hän kirjoitti sinne pätkän ihan sellaista, sanoisiko, että aivan täyden kuvauksen kaikesta, mitä ihminen voi olla täynnä. Ja oikein tuntuu, että tuskinpa kenenkään kaikki tuon lista-asiat sopivat, mutta vaikkapa vain muutama sopisi. Niin me kaikki sanomme, että enpä juurikaan halua olla tuollaisen ihmisen kanssa tekemisissä. Pauli kirjoitti, että he ovat täynnä kaikenlaista vääryyttä, halpamaisuutta, ahneutta ja pahuutta. Täynnä kateutta, murhanhimoa, riitaisuutta, petollisuutta ja pahan suopisuutta. Ovat panettelijoita, parjaavat, vihaavat Jumalaa ja ovat röyhkeitä ja pöyhkeitä. Tähänpä jättää tuon listan tuohon, vaikka se vielä vähän jatkuisikin. Emme kukaan halua tällaisia ihmisiä lähellemme. No, tietysti kun tällaisia listoja lukee, niin joutuu pikkusen miettimään, että no mitenkäs minun omalla kohdalla? Minkälaisia asioita minä olen täynnä? Ettei vain minä olisi täynnä katkeruutta ja pahan suopaisuutta. Ettei vain minua tunnettaisi panettelijana ja pahan puhujana. Se on tiukka kysymys. No, jos huomaa itsessään, että on jotakin sellaista elämään päässyt pesiintymään, niin kuin esimerkiksi katkeruus, niin miten siitä pääsisi irti? No, katkeruudesta pääsee parhaiten irti tietysti antamalla ihan totaalisen täydellisesti toisille ihmisille anteeksi, niin ei enää tarvitse olla katkeruus. Raamattu sitten myöskin heittää sellaisen ajatuksen, että jos ihminen on täynnä pyhää henkeä, niin kuin siellä kehotetaan, täyttykää hengellä, niin se pyhän hengen läsnäolo ihmisen elämässä, pyhän hengen vaikutus ihmisen elämässä tuo tullessaan hengen hedelmäksi sanottuja asioita, rakkautta, iloa, rauhaa, lempeyttä, ystävällisyyttä, monia hyviä asioita. Jos kipuilet niiden huonojen asioiden kanssa elämässäsi, niin lähdepä etsimään niitä hyviä läheisestä Jumala-suhteesta. Anna niin sanotusti Jumalan täyttää itseäsi. Niin huomaat, että jotakin muutosta tapahtuu.
älä siis ole toivoton, vaikka tänään näkisitkin itsessäsi näitä huonoja asioita. Muutos voi tulla, kunhan vain lähdet etsimään sitä läheistä ja lämmintä suhdetta Jumalan kanssa. Siitä se alkaa, se on hyvä alku. No, ei muuta kuin oikein hyvää viikonloppua kaikesta huolimatta sinulle. Hyviä hiihtoja.